Hyvää huomenta minunkin puolestani ja hienoa olla täällä tänään oikeastaan seuraamassa THL:n hyvän työn tuotoksia ja tänään tullaan niistä kuulemaan, niin kuin Saini sanoi, niin varmaan vain välähdyksiä, mutta kyllä se minusta aika kattavalta paketilta vaikutti, mitä tuota ohjelmaa olen, miten siihen olen tutustunut. Mutta mulle annettiin oikeastaan, mulla on 3 diaa vain ja yritetään siinä 10 minuutissa selvitä, mutta tämän tyylinen kysymys, että mikä on haittatyön tavoite, ja se onkin erinomainen kysymys, jonka äärelle on syytä pysähtyä. Mä itse olen yksinkertainen mies ja ajattelen sen näin, eli sen pitää olla jotain tällaista, että meillä olisi yhteiskunta, missä esiintyisi mahdollisimman vähän rahapelihaittoja. Eli sen pitäisi olla kaiken taustalla, mitä me tehdään ja minkä tyylisiä valintoja me tässä tutkimus- ja kehittämistyössä itsellemme otetaan. Eli jotenkin ne voisi 2 sitten vielä pilkkoa osiin, eli siinä on niin kuin ennalta ehkäistä rahapelihaittojen kehittyminen, mutta myös sitten vähentää näitä rahapelihaittojen aiheuttamia murheita, eli olemassa olevia haittoja. Ja niin kuin sanoin, niin kun me tehdään tutkimusta, ja niin kuin tänään kuullaan, niin hyvin laadukasta tutkimusta, niin jotenkin on itse ajatellut, että tämä pitää pitää siellä taustassa mielessä, eli sen soveltavuus myös sitten tähän Suomen tilanteeseen on sellainen asia, mitä me ollaan painotettu nyt tässä uudessa sopimuksessa. Eli aina mietittäisiin, että miten täällä voisi hyödyntää myös suomalaista yhteiskuntaa näiden tavoitteiden osalta. Ja se ei ole vain tutkijoiden tehtävä, sen pitää olla ehdottomasti myös viranomaisten tehtävä ja muiden päättäjien tehtävä, jotka osaavat hyödyntää tämän tutkimustiedon parhaalla mahdollisella tavalla. Eli tutkijat on toki omaan tutkimusyhteisöön ja akateemiseen maailmaan, heillä on kontaktit, mutta tätä yhteyttä jotenkin sitten tämän Suomen tilanteen kanssa niin pitää pyrkiä vahvistamaan. Mä kirjoitin tähän myös päivän tehtävän, eli pohtia, tehdäänkö THL:ssä tai oikeastaan Suomessa ylipäätään. Nämä osaprojektit on juuri, mihin Sainikin viittasi, kunnissa tehtävä työ ja muissa THL:n tukemissa projektissa tehtävässä työ, niin tehdäänkö niissä asioita, joissa juuri näitä tavoitteita pyritään tavoittelemaan, eli sitä voi miettiä päivän aikana ja vastata vaikka sitten Sainille tässä loppupuheenvuorossa. Mä itse joudun poistumaan 1/2 päivän aikaa, mutta jos sitä ennen keskustelua käydään, niin mielellään kuulen myös teidän näkemyksiä siihen jo aikaisemmin, mutta myös myöhemmin, että me osataan tällä tehdä hyvää työtä, mutta ihmisillä voi olla eri näkemyksiä, että suunta pitäisi olla toisenlainen, ja niin on hyvä myös tuoda esiin, koska näihin tavoitteisiin tulee todenteolla Suomessa pyrkiä. Meillä on sen verran vaikea haittatilanne kuitenkin. No, käytän nyt ajasta, jos tuossa ensimmäisessä yritettiin vastata tähän kysymykseen, niin myös sit hieman tähän, että mikä STM-rooli haittatyössä on, koska se on voinut jäädä pimentoon monilta, ja tämän liturgian moni jo tuntee, eli meillä on tämä lakisääteinen tehtävä haittojen ehkäisy ja seurannan ja tutkimuksen ja hoidon kehittämisen suhteen. Ja mä itse näen sen niin, että STM pitää siinä miettiä, että sillä on osoitettu erillinen rahasumma, ja tämä rahasumma tulisi käyttää mahdollisimman järkevästi, jotta tähän haittojen vähentämistehtävän toteuttaminen onnistuu parhaalla mahdollisella tavalla. Ja tiedä, kuinka moni teistä tuntee, miten tämä haittasumma on määritelty, mutta siellä on oikeastaan tällainen piikki auki, mikä on neuvoteltu tällä hetkellä 2,5 miljoonaan vuositasolla, mitä pelihaittojen tähän ehkäisytyöhön voidaan käyttää. Ja se on aikaisemmin ollut 2,3 miljoonaa, ja me vuonna 2015 peliyhtiöltä laskutettiin vähän reilu 2 miljoonaa tämän tehtävän toteuttamiseksi. Tästä ohjattiin noin 80% suoraan THL:lle, eli THL:llä, mitä tämä työtä täällä tehdään, on hyvin paljon sit se, mihin oikeastaan STM:kin on sitten tämän katsonut parhaaksi tämän rahasumman käyttää, mutta jälleen niin kuin sanoin, niin siitäkin voi olla erilaisia mielipiteitä, että tulisiko se kohdentaa jonkinlaiseen muuhunkin työhön. No, STM-rooli on myös ehdottomasti pitää tällaista haittanäkökulmaa esillä rahapelipoliittisessa keskustelussa, eli tänään muista kuuletteko, mutta ainakin voitte tutustua artikkeliin. Jani Selinillä oli hyvä artikkeli, missä juuri puhuttiin oikeastaan tästä haittanäkökulmasta tällaisen kansanterveysnäkökulman sijaan, ja se musta toimii tässä paremmin, eli on oikein käyttökelpoinen termi tällaiseen yleiseen
yleisen tämän vastuullisuuden kysymyksen ymmärtämiseen, että ehkä se vastuullisuus on vähän vaikea sana ja monia se ei meitä ehkä miellytä ja varsinkin tällainen vastuullinen rahapelipolitiikka, jossa sitten usein se vastuu sysätään ehkä tähän pelaajalle ja tämä haittanäkökulma on vähän kokonaisvaltaisempi ja ehkä käyttökelpoisempi termi tässä. STM-tehtäväksi katon myös pitää huolta tästä toimintaympäristöstä oikeastaan lainsäädännön osalta ja sopimuksen ja ilmapiirinkin osalta, että tämä haittanäkökulma tulee oikealla tavalla huomioiduksi. Ja niin kuin teistä moni tietää, niin arpajaislakia uudistetaan juuri nyt. Ja itse olen mukana siinä työssä sihteeristössä ja sitten jäsenistössä. Täytyy sanoa, että kyllä niin kuin muillakin tahoilla kuin vain sosiaali- ja terveysministeriöllä tämä haittanäkökulma on hyvin sisäistetty, että se on meidän pelipolitiikan ja rahapelijärjestelmän tavoite, mutta kyllä siellä niin kuin monet muutkin arvot tietenkin painavat ja sen ehkä niin kuin hiljalleen näen muutosta siinä, että muun muassa edunsaajatahot ja muut ymmärtävät, että tämä haittojen ehkäisy on se meidän pääasiallinen tehtävä ja totta kai tämän niin kuin, erinomaisesti toimivan rahapelikoneen tuottama yhteiskunnallinen hyvinvointi on sinänsä sitten toissijaista vaan, eli tämän haittojen ehkäisyn on toimittava tai muuten tätä meidän järjestelmää ei tällaisena voida ylläpitää. Vuosi 2016 on alkanut ja vielä jotain kohtia, mitä siinä tapahtuu. Meillä on todella tämä arpajaislain uudistus ja rahapelifuusio, joka on arpajaislakiuudistus SM-vetonen ja rahapelifuusio enemmän sitten valtioneuvoston kansliavetonen. Ja tämä on todella suuri uudistus sitten Suomen rahapelijärjestelmään. Ja tässä on niin kuin oltava tarkkana, että niin kuin kaikissa vaiheissa haittanäkökulma tulee huomioiduksi. Eli ihan jo tässä rakennusvaiheessa ja musta siellä ainakin niin kuin sanoissa ja kaunissa puheissa se on hyvin huomioitu, mutta niin kuin vasta se punnitaan lopuksi, että kuinka hyvin vahvasti se tulee sitten näkymään tämän uuden rahapeliyhtiön toiminnassa. No, me ollaan käynnistämässä myös STM:ssä, eli STM-rooli olisi voinut olla äskeisessä kalvossa jo, mutta kun tämä ei ole vielä käynnistynyt, niin vuotta 2016 koskee tämä rahapeli- ja haittariskien evaluointi, eli tällainen arviointiryhmä on kaiveltu aika pitkälle ja se aloittaa toimintansa aivan viimeistään sitten tämän uuden yhtiön kanssa samaan aikaan, mutta pyritään starttaamaan vähän aikaisemmin, mutta pidän sitä niin kuin suurena myös muutoksena, jossa kehitetään aika paljon tätä oikeastaan tietopohjaa, minkä pohjalta näitä päätöksiä voidaan tehdä, minkä tyylisiä pelituotteita ja oikeastaan minkä tyylistä tarjontaa vähän laajemmin katsoa sijoituspaikkoja ja muita Suomessa voidaan harrastaa niin, että tämä haittojen ehkäisyn tehtävä toteutuu hyvällä tavalla. No, tänään kuullaan THL:n työstä ja meillä on todella iloinen asia, että saatiin uusi sopimus tehtyä tuossa. Vähän lipsahti vuodenvaihteen tälle puolelle, mutta joka tapauksessa puristettiin mielestäni oikein näköinen. Siinä on hyvät tehtävät, jossa juuri niin kuin mainitsin, niin tätä meidän yhteiskuntaan sitä tarvitsemaa tietoa, mitä me tarvitaan nyt, kun uusi peliyhtiö alkaa, miten haitat kehittyy ja miten me pystytään parhaalla mahdollisella tavalla hoitoa kehittämään, niin korostuu ehkä nämä asiat enemmän kuin aikaisemmissa sopimuksissa, että tämä on laatuaan kolmas sopimus ja saatiin nyttenkin onneksi 4 vuodeksi. Kiitos siitä, siinä on nimittäin nämä 4 vuoden sopimukset on jo usein harvinaisia, että monet toivoisivat lyhyempiä, koska ympäristössä ja olosuhteissa voi tapahtua nopeastikin muutoksia, mutta meillä on joka tapauksessa nyt 4 vuoden sopimus allekirjoitettu. Ja oma ajatukseni on tänä STM:n osalta se, että meillä tarvittaisiin ehkä jonkinlainen rahapelipoliittinen ohjelma, eli siellä pitäisi olla selkeimmät tavoitteet tämän haittojen vähentämisen suhteen. Et nyt ne jää vähän leijumaan ilmaan, että mitä sillä tavoitellaan. Ja haittojen vähentäminen tai haittojen ehkäisy, molemmat ehkä niin kuin abstrakteja käsitteitä, että ehkä selkeämpiä mittareita myös kaivataan, missä niin kuin mitä seurataan ja mitä todella tavoitellaan. Ja ne voivat olla niin kuin järjestelmälle aseteltuja tai sitten niin kuin meidän seuranta-aineistoihin liittyviä, mutta tämän tyylistä
ohjelman kirjoittamista olisi syytä aloittaa, ja siinä varmasti tarvitaan kaikkia, eli viisaus ei missään nimessä asu tuolla ministeriössä, vaan niin kuin Saini sanoi, niin eikä THL:ssä, vaan niin kuin kentällä laajemminkin, ja EHYTissä, niin joo, järjestöissä ylipäätään on tehty paljon hyvää haittatyötä, ja tiedän, että tämän tyylistä on esitetty sieltä jo pitkään, että hekin kaipaisivat ehdottomasti tällaisen ohjelman, ja se meidän on syytä sitten yhdessä tehdä, ja tehdään se tämän vuoden aikana. Kiitos. Kiitoksia. Yritetään pysyä suurin piirtein aikataulussa, mutta pari kommenttia tai kysymystä Antille. Hannu Alho, ole hyvä. Kiitos hyvistä kommenteista ja esityksistä. Pari kysymystä tai yksi kommentti ja kysymys sitten tuohon rahoitukseen näiden. Me tutkijat arvostetaan erityisesti tämmöisiä pitkiä sopimuksia, koska et sä vuodessa pysty suunnittelemaan ja tekemään mitään. Ja jos ne olisi vuoden tai kahden sopimuksia, niin sitten puolet ajasta menisi aina uuden sopimuksen tekemiseen. Että mieluummin 5-vuotiaisiä sopimuksia, hyvä. Mutta sitten mulla on tässä Veikkauksen sivulta printattu tiedote. Ja tämä liittyy nyt siihen asiaan, että miten niin kun, THL:n tekemä tutkimus, mikä on sen luotettavuus. Ja jos rahapeliyhtiöt antaa ymmärtää, että he rahoittaa suoraan tätä tutkimusta, niin sehän on mun mielestä niin kuin väärän informaation antamista ja antaa väärän kuvan siitä luotettavuudesta. Tässä lukee, tässä on rahapeliongelmien yleisyys vuonna 2015 Veikkauksen sivulta eilen printattu tiedote, jossa on ihan asiallisesti kerrottu sen tutkimuksen tuloksista ja kuinka yleistä se on näin poipäin. Viimeinen lause. THL:n selvitys on kotimaisten rahapelitoimijoiden Fintoton, Rayn ja Veikkauksen rahoittamaa RPS-lain mukaisesti. Näinhän se on, mutta kun annetaan tämmöinen kuva asiasta, tästähän lukija ymmärtää ihan selvästi, että tämä on Veikkauksen maksama tutkimus, joka ei pidä paikkansa. Miten ministeriö aikoo puuttua tämän tyyppiseen tiedottamiseen? No joo, tämä on niin kuin kansainvälisestikin tärkeä keskustelu, että on huomannut, että paljon tämän tutkimuksen yleensäkin tutkimustoiminnan riippumattomuutta, en tiedä onko sitä kyseenalaistettu, mutta ainakin sitä halutaan korostaa, ja se on niin kuin oikea linja mielestäni, koska on hyvin paljon, erityisesti juuri siellä tärkeimmissä ryhmissä, eli ongelmapelaajien keskuudessa, epäilyksiä aina oikeastaan, kun on, jos huomaavat, että peliyhtiöt ovat mukana tässä, ja siihen ei ehkä sit samalla lailla uskota. Eli kyllä mä Hannu jaan tämän huolen, eli että sitä on korostettava, kuinka itsenäistä ja mielestäni niin kuin aidosti Suomessa todella täysin itsenäistä on rahapelitutkimus, oli sitten yliopisto tai THL:n toteuttamaa. Ja ehkä tässä nyt vielä opiskellaan vähän sitä, että millä sanamuodoin tätä arpajaislakisääteistä rahaa, mikä se tapa on sen ilmoittaa. Eli kyllähän se peliyhteisöltä loppuksi tulee, mutta se on tosiaan lain velvoittamaa. Ja tässä mielessä niin kuin tämä välikäsi mielestäni niin kyllä korostaa sitä sen riippumattomuutta, mutta me tähän vähän puututtiin ja varmaan peliyhteisön tai tulevan yhtiön kanssa jatketaan sit keskustelua siitä, että mikä on se oikea tapa sit informoida tämän rahan käytöstä. Meillä on paikalla myös Veikkauksen toimitusjohtaja Juha Koponen, joka mielellään kommentoi juuri tätä asiaa. Kiitos. Ja mielellään kommentoi varmaan paljonkin asioita täällä, mutta tähän nimenomaiseen kohtaan niin ymmärrän hyvin tuon viestin, tiedotteen sanamuodon ongelman, ja uskallan sanoa tässä, että se ongelma on sinne syntynyt epähuomiossa ja tarkoittamatta. Missään tapauksessa tarkoitus ei ole pyrkiä antamaan kuvaa, että tämä tutkimus olisi jollain tavalla Veikkauksen tai rahapeliyhteisöjen toimeksiannosta tehtyä. Sen sijaan rahapeliyhteisöillä ja Veikkauksella on kyllä aito halu olla mukana tässä keskustelussa ja rahapelihaittojen ehkäisyssä. Et siinä mielessä se tarkoitus, jonka toivon sieltä voitavan lukea, on, että me voitaisiin puhua näistä niin kuin samalla puolella pöytää, että ei ole tarkoitus luoda vastakkainasettelua, vaan nämä kotimaiset toimijathan edustavat yhteiskunnan valvomaa, ohjaamaa järjestelmää, jonka järjestelmän tarkoitus on myös huolehtia haittojen
ehkäisystä ja kurissa pitämisestä. Ja sen järjestelmän ulkopuolella on sitten toimijoita, jotka ulkomailta Suomen lainsäädännöstä ja järjestelmästä piittaamatta tänne kuitenkin ohjaavat toimintaansa. Ja silloin puhutaan erilaisesta näkökulmasta. Mutta haluaisin jättää sen ajatuksen, että meidän aito tavoitteemme on olla saman pöydän ääressä näistä puhumassa. Ja vielä yksi kommentti, EHYT ry, Kari Vuorinen. Joo, kiitos Antti hyvästä puheenvuorosta ja mielenkiinnosta. Jäämme odottamaan, että saadaan tätä kansallista rahapelipoliittista ohjelmaa tulla tekemään teidän kanssa. Ja mä haluaisin yhden asian vielä tuoda tässä sit niinku kentän äänenä myös mukaan, on se, että rahapeliasiat ja rahapelihaittojen käsittely on tosi tärkeää, mutta me tiedetään, että Suomessa on rahapelien järjestämisen maailma murroksessa, ja niin se muuttuu myös kovaa vauhtia ulkomailla. Ja mä todella toivoisin niin, että me pystyttäisiin jatkossa puhumaan pelipoliittisestakin ohjelmasta niin, että me huomioidaan myös digitaalisen pelaamisen ulottuvuudet näissä ohjelmissa ja arpajaislain muutoksessa niin, että me pystyttäisiin tuottamaan myös tutkimusta digitaalisen pelaamisen hyödyistä ja haitoista tulevaisuudessa, koska nyt me nähdään se, että vanhempainilloissa ja koulutyössä niin vanhempia keskusteluttaa paljon enemmän digipelaamiseen käytetty aika ja minkälaista hyötyä ja haittaa siitä nuorisolle on. Ja todella toivoisin niin, että tämä ulottuvuus tulee jatkossa pysyväksi osaksi tätä pelikeskustelua. Kiitos Kari. Meillä on haasteellinen aikataulu. Eiköhän kiitetä Anttia tässä vaiheessa.